Mä oon Sofia ja tosiaan varmaan näitä otsikoista, mitä me tänään tehdään. Toi pöytä pitää saada siivottua. Ihan eikä mä otan sit tavarat pois. Tadaa! No tosiaan tän tähän. Loput on mun sängyssä paitsi toinen tos, koska sitä ei nyt saa pois siitä. Niin mä hakee pesuaineet ja pesen vähän tätä pöytää. Ja sitten mä vien osan tavaroista, mitkä ei kuulu tänne. Ja sitten nämä tikkarit nyt kuuluu, mutta se nyt kuuluu mun pöydälle. Nämä punnarit mä en tarvitse. Tän itse asiassa tarvitsen. Mut en mun huoneessa. Ja sitten joku tämmönen Beybladein tämä juttu. Niin nähdään kohta. Joo. Mulla on täällä yleispuhdistusainetta ja rätti. Otetaan itse asiassa ne rätti. Ainetta pöytään. Mä laitan tän nyt tänne vähäksi aikaa, kun mä pesen tätä pöytää. Tässä on aika paljon tuota pölyä. Sitten pitää siirtää tätä peiliä nyt taas. Se nyt menee omalle paikalleen. Koska täältäkin pitää saada pestyä. Tässä on varmaan myös vähän kissan karvaa, kun meidän kissat tulee välillä tähän. Nyt mä menen viemään nää pois. Joo. Niin tää nyt on ihan maailman puhtainta jälkeen. Täällä on vähän jotain karvoja ja jotain. Mä voisin nyt vielä kädellä käydä tästä läpi, että tästä lähtee kaikki karvat. Näin. Sitten aloitetaan laittamaan näitä tavaroita. Ihan ekana tämä täältä. Se tulee tänne. Nää kuuluu tuohon. Tuota voitaisiin itse asiassa täyttää. Täältä tämmönen, tää pitää avata. Tää on vähän hankalaa, kun yksi käsi kuvaamassa ja yksi käsi koittaa avata tätä. Himputas tässä auki, ottakaa. Jes, nyt tää on auki. Tonne. Tosiaan sunnuntaina on jo se päivä, milloin voidaan mennä virpomaan. Mutta tää video tuskin tulee tänään ulos. Koska mä oon niin huono editoimaan, niin mä en tuu kerkeä editoimaan tätä. Minä voisin järjestää tän. Kattokaa tätä. Mun kukkaro, missä ei nyt oo mitään. Mulla on eri kukkaro käytössä. Täällä on jotkut mun aurinkolasit. Ne kuluu tänne taakse. Tölkin avaaja. Kuuluu. Mulla on täällä aina eri paikkoja, mutta se ehkä varmaan mennä tohon. Tää on siis tosi sileitä kiviä. Älkää please kysyä, miksi nää on mun huoneessa. Nämä jotenkin tuntuu niin söpöille, jos nää on niin söpöjä. Mä voisin nyt kantaa täällä, mutta ette nyt valitettavasti näe sitä. Kun tää kamera on näin päin, niin mä en voi pitää tätä mitenkään kädessä. Mä oon kyllä likainen peili, mut joo. Toi nyt nostettu tohon. Mä voisin siirtää se peili vielä vähän pikkusen tonne päin. Noniin. Sitten on täältä tää kukkanen. Täällä kukallahan on virtuaalinen vaikka tossa. Mä jotenkin ajattelin sitä tohon myös tossa. Se olisi tosi kiva. Sitten mun roskis voisi olla tossa. Toi tossa. Sitten tänne niitten taakse voisi tulla tää käsi. Ja sitten laitan tää sormus vielä paikoilleen. Mikä sormi se voisi olla tällä kertaa?
Laitetaan se tällä kertaa tohon sormeen. Toi tohon. Mä ajattelin laittaa tän täältä takaa. Mä en tiedä miten mä saan sen kuvattua. Mä en vasta sinne ottaa. Noin, nyt se on siinä. Sitten tää mä sain tän Mackerelista. Tää on tosi hieno, se kuuluu tohon. Sitten toi kuuluu tohon. Ja sit sillä on noi lasit tuotti ottalle. Se on oikein hieno koriste. Sitten tää kuuluu mun pöydälle. Ja mä voisin itse asiassa laittaa sen tohon roikkumaan. Koska tää on lisko, niin toi nyt tossa roikkumassa. Sitten mulla on täällä tämmönen, tää on niinku laturin pääty. Mä en vaan tykkää pitää sitä mun laturissa. Se menee tohon. Tämä. Pikkuinen lautanen. Tää ledikaukosaadin tohon. Kynttilä tohon. Toinen kynttilä menee tohon. Joo, sitten tääkin tulee tänne. Itse asiassa mä siirrän vielä. Tää tulee tohon. Sitten toi tulee tohon. Näin. Nää mun simpukat. No mä en tiedä mihin mä nää laittaisin. Tohon. No ei. Mä voisin itse asiassa laittaa nämä mun simpukat valitettavasti nytten tänne. Sitten on mun random hylly tosta. Joo. Sitten nää tietsikkaketut menee nyt tonne. Ainakin sen mä tiedän, että nää vois ehkä mennä laturiin. Nää on nyt täällä. Sitten otetaan täältä seuraava asia. Tämä. Tämä voi mun puolesta mennä nyt tuohon. Tää tonne peilin yläpuolelle. Vesipullo, tai niinku tämmönen suihkupullo. Tonne. Nää menee mun huoneeseen. Tietenkin ne menee mun huoneeseen. Olin sanomassa siis, että nää menee mun huoneen laatikkoon. Joo, siis tosiaan nää meni tänne. Niin, kello on nyt siis 18.56. Mulla on noin monta askelta. Juu. No ei siitä sen enempää. Nyt jatketaan siivoamista. Ne lentää tonne nurkkaan. Pallo. Tonne. Mä vien tän keittiöön. Tän mä nytten laitan tonne. Tää valo. Ja mulla ei oo tälle tarvetta. Tällä hetkellä. Tikkari. Mun tikkarilaatikkoon. Se ei muuten oo enää hirveän montaa tikkaria. Joo. Sitten täällä on lähinnä vaan mun kassi. Mitäs täällä on? Joo, ei täällä ole mitään. Kassilaatikkoon. Sitten täällä on mun pyykit, niin mä laitan kaappiin. Tonne noin. Sitten noi tonne. Noin. Nokkahoidu. Tohon.
Tässä on nyt mun pöytä.